Eli mä en oo siis teille katsojille kertoneet, kun mä saan 100 katselukertaa, niin me tehdään tuo pitkä video, niin nyt me tehdään pitkä Minecraft-video. Tosta saattaa vähän pätkiä tää kamera ja tolle heilu, kun mä kuvaan sängyllä tätä. Tässä kestää vähän aikaa, kun tää lattaa tää Mine. No niin, nyt päästään tähän itse peliin. Niin, mä löysin silloin sen uuden biomin. Mä en oo siitä tehnyt teille vielä videota. Enkä mä enää pystykään tekemään, kun mä en oo silloin kuvannut. Niin, silleen. Sori, et mä en muistanut tehdä siitä videota. No niin, ja nytten luodaan maailmaa. Luetteko te ikinä noita tekstejä, mitä tuossa lukee? Kertokaa kommenteissa. Mä aina saatan välillä lukea. En mä kyllä. Vähän niinku, en mä niitä lue. Okei, ihan hyvä aloitus. Muuten silloin kun mä en oo vielä tubettanut, niin mä oon spawnannut vetteen. Et jos tiedätte paremmin Minecraftista, niin voitte kertoa, että onko se harvinaista vai ei. Niin, ja se uusi biome sit sijaitsee tuolla vuorien lähellä. Ja jos siellä on sitä biomea, missä on niitä kartanoita, niin silloin löytyy. Ja sit viidakkoa, jos on lähellä, niin silloin löytyy se uusi. Mä en oo teille varmaan aiemmilla videoilla kertonut. Kun mä jälkikäteen katon niitä videoita, niin en itse tiedä. Ja tässä on varmaan väritys vähän huono, kun tää on aika niinkun vanha puhelin. Et ei oo niinkun vanha, mut vähän niinkun vanha. Hei, tuolla laivahylky ja Nether-portaali. Onneksi nää ei ollut veden alla, koska muuten mä en ois saanut. Ai niin, ja piti sanoa, että Nether-portaalista ei ehkä tuu arkkua, jos se on veden alla, niin silloin sieltä ei tuu arkkua. Oi, obsidiaania ja tuluksia, kultaista porkkanaa, ruokaa ja armori. Näin. Hei muuten, me ei pystytä, se olisi niin lähellä, että me pystyttäis tekemään tähän portaaliin. No, tehdään tähän lähelle johonkin taloon, niin voidaan sit tehdä tänne taloon. Niin, ja jos mä löydän timanttia, niin voidaan käyttää sitä. Kun me löydettiin tää paikka, niin mä sain jonkun ihme antsiin. Aarrekartta! Onko toinen tuntematon kartta? Okei. Tää on aika hyvä aloitus näköjään. Näin. Ja täällähän pitäisi olla toinen arkku. Eikö vain? Jossain. Mut missä? Missä on meidän arkku? Missä meidän toinen arkku on? Se on kuitenkin tän seinän takana, jos me äsken käytetään.
Öö, Me ei käyty tässä, mut miksi tossa voi olla eri väristä puuta? Niinku se on niin. Nyt vai käyttikö me? Noissa ei kyllä yleensä ole. Joo, täällä ei ollut arkkua. Kaivetaanpa, mennään tänne, kun mehän käytiin täällä. Ja katsotaan, hei, nyt mä tiedän. Täällä on ihana varmana tuo arkku. Eikö niin? Täällä pohjalla. Pitäisikö meidän tässä videossa käydä etsiä se aarejuttu? Voittais mä lähden etsiä sitä aarejuttua nytten ja katsotaan. Ai se on niin kaukana. Eikö mä nyt oikeaan suuntaan? Okei, mä en liiku edes vielä. Täältä kun tulee seuraava väri vastaan, niin miksi mä en liiku tässä kartassa? Miksi mun pitää olla aina kaikesta näin kaukana? Miksi? Mä en vieläkään liiku tässä. Vai kai, pitäisikö? Vai niinku, ja mä en mene kyllä nyt väärään suuntaan. Tiedän. Mä menen vinoittain sieltä. Ehkä mä etin tuon seuraavassa videossa. Seuraava video pelkkä siitä, että me etsitään pelkästään sitä aarretta. Ja mä en voi luvata sitä. Mä voisin sanoa, että se saattaa tulla huomenna, mutta tai sit 3 viikon päästä. Mä en tiedä. Mä en tiedä. Jos mä jaksan, niin mä teen sen huomenna. Ja kun mun omalla puhelimella ei pysty tekemään videoita, niin mun pitää tehdä mun äidin puhelimella ja mä käyn äidin luona aina 3 viikon välein. Ja sit jos mä oon vaikka kipeänä, niin sit se on niinku 4 viikon ja 2 viikon. Et nyt te tiedätte siitä, että juttu menee silleen. Niin hyvä, että te nyt en tiedätte sen koskaan. Niin, koska mä lähden huomenna. Mä oon tehnyt näitä videoita sen 2 päivää. Oispa tuolla kylää. Näettekö te? Tulee jotain Näettekö te? Tulee jotain valkoista. Joku ihmeen rinkula juttu. Mennään kattoo sitä. Ja yö ei haittaa, jos se tulee, koska täällä maailmassa ei ole mobeja.
Niin, mitä mun piti oikein sanoa? Niin, eli voitte kertoa kommenteissa, jos te tiedätte, mikä toi valkoinen juttu on, niin voitte sit kertoa kommenteissa. Ja mä en laita mun kommentteja silleen, että niitä ei näe. Miten tossa on hiekkaa? Onko toi harvinaista? Senkin voitte kertoa kommenteissa. Te voitte kertoa mulle kaiken kommenteissa. Esim. Ootatteko te innolla joulua? Ainakin mä, koska niin silleen, jos mietitään, että lapsista on kiva, että joulu tulee, ja mähän on lapsi, niin sit te varmaan tiedätte jo mun äänestä ja edellisistä videoista, että ootte nähnyt, että mä oon lapsi, niin se on sit se homman nimi, juttu. Niin, eli mä oon lapsi, niin mä otan ainakin innolla joulua. Koska mä tiedän, että mulle ostetaan poskakyniä tai Rubikin kuutio, koska äiti ja isä sanoo, että joulupukki kuulemma ostaa ne, niin sit mä ootan kyllä innolla, koska mun vanhat poskakynät on jo kulunut kokonaan. Juu, ihan kokonaan. Varsinkin musta, siitä ei tule enää yhtikäs mitään. Niin mä todellakin odotan, että tulee joulu. Niin, joo. Hei, sillä on kyllä hyvä. Luutetaan tää kylä ja lopetellaan sit vaikka tää video. Ja tapetaan toi aironkolemi, koska mä vihaan niitä. Mä oikeasti vihaan niitä. Paitsi niiltä saa rautaa, niin mä vihaan ja mä samalla myös sen vihaan. Please, timanttia. Oispa täällä timanttia? Ei, mut obsidiaania. Hei, kun 10 tarvii yhtään. Mä jään asut tänne. Tää on ihan hito hyvä kylä. Ja näin. Ja. Nytten. Katsotaan riittääkö 11 vai oliko se 12 se määrä. Mitä? Tässä on tikkukiviluola. Mitä? Elikkä 1, 2, 3, 4. Ja 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ei minulta puuttuu 1 obsidiaani. Ei. 1 obsidiaani. Onko se pyydetty paljon? Ei varmaan. Ja yritetään nyt nousta täältä jotenkin. Näin voidaan lopetella kohta tää video. Koska mä en siis todellakaan tiedä, että kauanko me tätä videota ollaan jo kuvattu. Ootan, mä katon. 14 minuuttia, niin mä haluaisin kohta itekin lopetella. Että niin. Ja kävelutta täältä muuten sänky. Senkin tyhmä kyläläinen. Mä rupeen nyt nukkua täällä. No niin. Ja mä en enää jaksa tehdä tätä videota. Mä oon leikkinyt tänään mun kaverin kanssa niin kauan, niin mä en kertakaikkisesti jaksa. Mut onko tää harvinaista, että
tuossa seinässä on emeraldia. Onko? No. Noin. Joo, lopetellaan tää video niin. Huomenna tulee ehkä uusi video, sen mä varmaan jo sanoinkin. Niin, moro!